Eli näin rattoisissa tunnelmissa aloitimme tämänkertaisen Radiomafian koeläinpuisto-ohjelman. Minä olen Gösta Sundqvist ja yhdessä apujuontajien eli toimittajakollegojen Tarjan ja Ollin kanssa vierailemme tänään erikoiskutsuvieraiden ja VIP-henkilöiden joukossa. Palvelutalo Pälvi Kaljun eli nykyisen Pellavapään tai oikeammin Aka Pellavapään avajaisissa Espoon Otaniemessä. Aka Pellavapää nimi kertoo palvelutalon uusista asukkaista ainakin sen verran, että kyse on musiikin kanssa jo pitkään työskennelleistä henkilöistä, myös rock, pop ja iskelmämusiikin tekijöistä, jotka nyt vihdoin ja viimein ovat sitten saaneet ikioman Iltaruskon vanhusten taloketjuun kuuluvan musiikkialan monitoimitalon, vai kuinka toiminnanjohtaja Maisa Huikkanen? No kyllä joo, ihan totta. Näin on. Ja jos nyt vielä tarkennettaisiin, että he myös asuvat täällä, nämä entiset ja osin vielä nykyisetkin rokkirällärit ja räikön rähkät, että sikäli siinä mielessä tämä lienee aika ainutlaatuinen kokeilu koko Pohjoismaissa. Kyllä, kyllä. Vaikka esimerkiksi Tanskassa, Köpiksessä, Kammel Kiks, Nöjeniks-talossa tätä kokeiltiin 6 kuukauden ajan. Ja sieltä sovellettiin tämä lainaidea, että ihan ekoja ei ehditty olla, mutta tässä lajissa edes hopea ei ole häpeä, vaan vanhan kodissa jokainen kantaa vaalenneet ja haalenneet, joskus jo harvenneet hopea kutrinsa kunnialla. No niin. Ja vähän ehkä ylpeänäkin omasta asemastaan viihdealan veteraanina vai mitä. Läheisyyden pelkoyhtyeen alkuperäinen komppikitaristi ja kakkossolisti. Jaha. Jari-Pekka Jarkka Kujaniemi. No mä skeipalkot tykitin Dänin keikalla 68 Lokkilaan. Mä en tiedä, niin vittu arvaa mitä. No mitä? Ja 2 kieltä katkes, kun eturivi ellot laksahti leuat sieltä, kun Yrpä ja Nysin kas, niin keksittiin kikkelit sojossiin keikkadensa katolla kato kaljapäissä, siis illan show-numero. Mutta ekaksi mä oon niin Yrpän kanssa ja Nysin rupee nykiin, sit meit molempia sama huudattaa hammaneen, kun hengen hädässä. Et, just, joo, et ei tätä itse D-ollut jotenkään mukana juonimassa, kun tää oli meidän ikioma juttu. Joo, ja seurauksen tietty hervaton sukse ja hillitön sotilas ja Sami ja Soppasen mökiläimis. Bändi relas sit se seuraavan viikon, kato eka kerran perkele palkallisen hiihtolomalle. No niin. Joo, et mulla paksahti maksa muuten silloin siellä mökillä, mut ei sitä hiivas hänänny, kun oli niin päissä ja paljon tekemistä, kun Riitta tuli sinne. Sit skimbojen kanssa kalistelee heti seuraavan päivän, kun me oltiin päästy perille ja pahat mielestä, totta kai. No niin. Ja just tää, ootas Eepi alias Eero Kerttula, niin hän haluaisi heti jutella sun kanssa privaatisti esimerkiksi ennen illan karaoke-esityksiä, joissa hän ja koko tämän palvelutalon henkilökunta on tietysti mukana. Minkä näköinen mies tää Eepi tai Eero on? No et voi kyllä erehtyä, kun sen tupee näyttää lähinnä kylpyhuoneen viemäristä tai lattiakaivosta ongitulta. Voi herra, ja tuolta se muuten tulee. No niin. Eli toimilla on pikkipaita ja sähkösiniset sametti. No, täälläks tää mun suosikkisolisti ja yks ehkä upeimman uran tehneistä pitkän linjan puurteista alias Artsi Tenhula on. Tenhula. Hitto, miks te ette heti tullut kertoa, että kuningas on kylässä? No ei nyt mikään kuningas. Hei, Maisa ja Rillu, please, infotkaa mua aina tällaisista tilaisuuksista. No moi, moi mitä moi. Kuuluu? Mä oon Eepi Kerttula tän palvelutalo Pälvi Kaljun korjaan Pellavapään. Korjaan Aka Pellavapään taidetoimikunnan puheenjohtaja. Samalla pyöritän täällä bingo, sporttiklubi ja pientä bisnestä, eli vuokraan pimppivideoita ynnä muuta relettä ja rekvisiittaa pojille. No niin, kun ne tuolla bokseissa on iltaisin kärsii ja yleensä vielä toisiaan. Tää nyt oli tietenkin vitsi. Kyllä, kyllä. Mut siis ihan oikeesti. Sydämellisesti tervetuloa illan esiäisiin, eli yöseisokkiin, tänne Otskiin, eli Otaniemeen. Ootteko te mitään murua muuten rinnalle saanut, vai maistuisiko tämä meidän oma tekemä omena sangritta Remu? Joo, tämä on helvetin kyllä hyvä, jos se kande maistaa. Niinpä tietysti, kertoo. Mutta mä en nyt tosiaankaan taida olla edes tämä suosikkisolisti tai pitkän linjan puurtaja, jos kyseessä on Arska Tenkanen, joka tälläkin hetkellä esittelee sitä omaa taidettaan yhdessä orkesterinsa kanssa jossain päin Suomea.
senioritalo kiertueella muuten, kuten tässä ohjelmatoimiston tiedotteessa todetaan. Mutta me ollaan täällä toimittamassa suoraa lähetystä Radiomafian koeläinpuisto-ohjelmaa varten, että hyvin, hyvin mielellämme kyllä keskustelisimme Tovin taidetoimikunnan puheenjohtajan kanssa, jos se vaan sopii. Sopii, sopii, jos se vaan mahtuu aikatauluun ja pakko mahtuu, kun häätkin on pidetty. Mutta ensin mä harjaan vaan hiukset, eli suotua tojennukseen, eikö se? Otan nyt hyvä mies pois päästä, tollanen tupee tai mikä lie halpa tuontiperukki tai hiuslisäke, kun tiedät sä, Eepi, sä näytät naurettavalta, tollanen tekotukka tai rasselituppo päässä. Mulla oli jo silloin vikujen tai vikvamin aikoihin Alppilan pisimmät, samoin kuin paksuimmat hiukset, eli fleda tai letti kuin saunavihta, niin kuin siihen aikaan sanottiin. Ootko vikvamissa soittanut vai? Ei, mutta meillä oli sama aika oma kellaribändi tai prokepumpu, kerrannaisvaikutus. Muistan yhteen. Joo, ja käytiin kerran jopa keikalla, niin samalla lavalla vikujen kanssa. Tosi kuukautta myöhemmin, että se oli jo loppusyksyä. Ei hirveästi ollut enää porukkaa tai populaa liikkeellä. Muistaakseni 3 lipun lunastanutta lälläripemppuu, eli meidän kimmakaverit Lyyti, Veera ja Nana. Omat kimmakaverit. Ja jouduttiin keikkasetin päätteeksi päristelemään vielä 2 tangoa ja joku ikihana iskan, että päästiin ehjin nahoja autolle ja Jorvaksen tietä pikki takas Helsinkiin ennen kuin helpot. Tähän suureen karaoke-tapahtumaan osallistuvien puoliammattilaisten lisäksi lavalle kipuaa myöhemmin tänä iltana myös muutama tuttu tai puolituttu Radiomafian toimittaja tai toimihenkilö. Eli luvassa on viihdettä isolla V-kirjaimella totta kai. Mä ajateltiin Maisan kanssa käydä tuo parkettilla pyörähtämässä ennen kuin se jollotus alkaa, jos se vaan toiden puolesta sopii. Siis mikä? No se, että me Maisan kanssa niin piipahdettais tuolla parkettilla tanssimassa. Ai liiku keskellä nyt. Siis mä isännöit siellä ja herrasmiehenä tarjoudun tanssittamaan molempia vuoron perään, ettei tuu mitään puheita perästäpäin. Mitä puheita? Kun täällä on tuttuja enemmänkin tänä iltana Tällingissä, kuten mun hyvää hiljattain eläkkeelle jäänyt tai joutunut ystäväni Jallu Lohvasuun. Eläkkeelle jo. Joo, Jallu on täällä saamassa ilmeisesti edullisen kakkoskämpän, kun se soittaa sitä haitaria. Kyllä, ei jo. Hyvin, mutta hyvin usein. Joo, ja tää se saa lukuttaa kuulemma täysillä. Niin siis musiikkihuoneessa se onnistuu hyvin, samoin kuin kellaristudion tiloissa, mutta missään tapauksessa majoitustiloissa tai asunnoissa ei saa öiseen aikaan metelöidä tai musisoida. Joo, tämän muistatte he, Jallu. Meillä on aika ankarat ja yksiselitteiset säännöt oikeastaan melkein mistä tahansa, mitä talossa tapahtuu. Et ei kai tämä Jallu vai mikä sohvapuun se nyt oli nimeltään, niin mikään möykkäri tai rellestäjä retku vaan ole. Ei varmaankaan. Sellaiset me pannaan heti reilaan ja opetetaan ihmisten tavoille, kun täällä on pimeä selli tai putka, missä niitä tekosia voi hiljaa pimeässä miettiä muutaman päivän ajan, että se pää selviää. Kyllä, se on oikein. Semmoisten kavereiden kanssa ei ole varaa laiminlyödä rangaistusvelvollisuutta, vaikka muuten ollaankin aika suvaitsevaisia ja ymmärtäväisiä, koska kyseessä on tietysti luovat ja pohjimmiltaan herkät ihmiset. No ihan niin kuin Rilli tai tämä Jallukin, että olisiko se kerran ollut nuorempana riehumassa shakkileirillä. Shakkileirillä. Sielläkin joutuisit heti vaikeuksiin, kun ei pystynyt päässään laskemaan oman ruoka-annoksensa kalorimäärää ihan tosta vaan, niin kuin muut. Että se joutui illalla harjaamaan isompien poikien klubitakit ja opettelemaan klarinettisen Yes Sir, That's My Baby-biisin klarinettisoolan päättäjäisjuhliin varten. Siinä rannaista kerraksi. Joo, tosi Jallu uhmas kohtaloa opettelemalla ulkoa ilman nuotteja vasten auringon siltaa Chibaleen, mitä se vieläkin vetää kovaa ja korkeat karaokeissa, aina kun se on mahdollista. Ja sit mä sanottiin Kujikseksi ja Japeks ja Jipeks ja Kirkan bändis kuulit kutsumaan Ketuks, kun mulla oli silloin se just se karvaborsaliino pääs niis keikkajulisteis. Ahaa, se tulee siitä jo. Joo, ohjelmatoimistokin ja sit seuraavas kuvaussessios. Minkähän takia? Joo, mut kieltämättä olo tai olemus oli ku ketulla, ku kinkkuu roikku lahkeis ja
tyypikät tuuppi itteensä oikein niinku hinkkaamalla mua vasteen. Kato. Että oli se aika, ihana aika. Jarkka Kujaniemi, sä oot eräs elävistä legendoista keikkarintamalla ja osin myös levytystudioiden puolella. Kerrotaan, että sun kanssa ei aika käynyt koskaan pitkäksi pitkilläkään reissulla tai joskus jopa vuoden mittaisilla rundeilla. No Aaronin kanssa kesti pisi rundi 3,5 vuotta. Joo, vaikka matkan varrella ei osunut kuin 4 keikkaa, mutta siihen aikaan tiet oli vielä pääosin sorateitä ja asfaltti, niin välillä melkein kuin rullalle, ei se mitään herkku ollut se rundaaminen. Ei varmaan joo. Pyhän lehmä ja pölyhuiskun kanssa meillä oli 2 rekkaa rekvisiittaa ja 6 go-go-tyttöä. Se oli suuri show heti iso D:n jälkeen, missä mä oon ollut mukana. No joo. Niin. Riminiämet, niin tuli joku paikallinen pohatta tarjoa tytölle 1,000 per pebanderi, siitä, että se saisi niinku pökkästä piirakkaa, mutta mun tietääkseni niin ainoastaan niin Ellensalon tintti tai se Tiina suostui tarjoukseen. No niin. Ei se johtunut mistään niin pyhäkoulumentaliteetista, vaan yksinkertaisesti siitä, että kaikilla muilla oli maha pystys ja vielä aika ilkeästi kutiava syyhy punkkis ja sykkyräs. Ja nyt ne myllää tänne sitä soitinhuolta ja pienovirityspajaa. Just. Ja jotain säilytystiloja tonne C-talo Ullakolle. No niitä aina tarvitaan. Tässä oli vielä vuonna 75 aika mähä mesta präidätä. Varmasti. Ja sit pari vuotta myöhemmin me alettiin hengata Hot Rod Hesa Ubidubi-yhdistyksen kanssa ekaksi Monkey Hondilla ja sit myöhemmin kunnon pyörillä. No niin. Kun täällä asuu siihen aikaan Espoon ja ehkä koko Etelä-Suomen ihanimmat, kauneimmat, sulosimmat ja etenkin antavimmat pöönät. Antavimmat. Eli joo, Suvilahdi Sippe ja Eskelisen Seija sekä Seija äiti Irma, joka oli nähnyt jopa Elviksen roudarin Dave Jacksonin livenä Lontoossa. Ja palkkioksi tai pieneksi muistoksi Dave oli antanut sille siihen aikaan vielä Suomessa tuntemattoman sukupuolitaudin lisäksi jostain hotellista pöllitty raamatun ja Elviksen hikiset sukat. Tai niin se ainakin väitti, siis tää Dave. Ei sukat oli Elviksen. Ne sukat on edelleenkin kunnia paikalla kirjahyllyssä muu entisen vaimon luona, kun mä sain ne puolestani Irmalta palkkioksi ne Elviksen sukat. Illan ensimmäisenä esiintyjänä meillä on ilo ja kunnia toivottaa tervetulleet tänne lavalle Radiomafian ohjelmaryhmä, eli Jackin enkelit Riina, Tiuku, Tutta ja Sohvi, olkaa hyvä. Ja tytöt esittävät meille Oloneuvos-orkesterin säästyksellä kappaleen Matkani unelma, eli Trip of My Dreams, jonka on suomentanut Kalle Niemi ja sovittanut J.J. Kansi. Näin siis Radiomafian toimittajatyttöjen ja poikien oma ohjelmaryhmä Jackin enkelit, joita varmasti kuullaan tulevissa ohjelmissa lisää, halusimmepa me sitä tai emme. Ja meille kyllä otetaan mieluusti esiintymään noin rehti ja reippaan kuulonen rykelmä. Kiva. Et ei muuta kuin soitatte mulle mun kännykkään eli Maisa Huikkaselle, niin sovitaan tarkemmin esiintymisajoista ja asuista ynnä muusta. Et rohkeasti vaan radiolaiset, onni omiin käsiin. Mitä proke tai psyke tai kunnon jytää tos ei kyllä sanottavammin ollut. No ei. Et sikäli jo. Aika tasapaksua paskaa. Mut olipahan pirteen näköisiä. Kyllä. Pitäkäähän varanne, jos tänne vielä meinaatte tulla. Me ei edes JP:n kanssa mennä takuuseen itsestämme, että vaan tiedoksi tyttärille sinne. Joo, meillä oli niin kohtaleimakas keikkasopimuksessa erikseen kohtamisluetetin, että minkä näköistä nahkaa ja naarashaakkaa, niin piti takahuoneesta hengätä, kun hikisin tultiin duunista paneeli. Joo, ja siihen aikaan joku niin 3,4 tai 40 tuntui ikäloput, vaikka nyt sitä olisi iloinen ja tyytyväinen, jos joku ihan kuka tahansa istuisi samalle sohvalle mun kanssa. Niin. No kun sä, Jarkka, haiset ihan kuule kakalle. Sinäks se oot? Milloin sä oot viimeiksi vaihtanut esimerkiksi sun alushoutu? Ootas mun jouluna. Ai jaa, no ei siitä sit niin pitkä aika ole vielä. Jouluna 96. Olla hei! Sulla on perseessä reikäs! Siis se housujen sisäpuolelle, pakaroitten välissä!
Ja viikon kuuntelijakysymys kuuluu, minä päivänä ja mihinköhän kellonaikaan Radiomafian koeläinpuisto-ohjelma tällä viikolla lähetetään. Vastaus. Lauantaina kello 20 kello 22 ja uusinta sunnuntaina kello 22.00 alkaa. Joo, ja ainoa asia, minkä mä ystävässäni Jallussa tai Jarissa vaihtaisin, on just tää hanurin tai haitarisoitto harrastus, kun se on hirveeltä kuunneltava. No eiköhän me täällä löydetä keinot ja katkaistaan vaikka soittajalta sormet, no, jos perkele, ei se muuten tyrehdy taikka tyssää se typerä harrastus. Siis mä taidetoimikunnan puheenjohtajana suorastaan kärsin joutuessani kuuntelemaan tollasta puhetta. Joo, mutta oot sä kuullut sitä Jallussa? Soitto, siinä vasta joutuukin kärsimään. Jaa, ettei vaan kateus nosta pientä vihreää kärsäänsä. Ei perkele, on se kun kaikki hirve. Meistä ei osaakaan soittaa eikä edes aloittaa sitä soittoharrastusta. Että tätä on täällä Pälvikaljun palvelutalossakin ollut liikkeellä tätä tällaista tautia. Ai, mitä tautia? Siis te Jarkka ja sitten sen Hyvösen Masan ja Kinnusen Ipen kanssa, jos taas ootte jonkun taudin tartuttanut viattomiin kanssa sisariin, niin juman kautta jätkät jäätte ilman ja pitkäksi aikaa. Kun mä en jaksa juosta siellä kynikselle joka Jumalan päivä pyllyyni esittelemässä. Et perkele Eepi, jos etuveitikkas taas vuotaa, niin mä nipsasen sen jonain yönä kuule kokonaan poikki. Kunhan lupaat vaan. Ai mikä tää tautokatoksesta pitäisi niinku löytyä? Se kadotettu nuoruus vai? No, eikö se oli bändin nimi 7184. Että sit erkani omille teille Piispa, Juki ja Perssonin Pepe ja perusti sen siemenlinjan. Joo. Ja me Lyytikäisen Lily ja Nikolan Lasun kanssa jatkettiin vielä vuosi kadotettu nuoruus nimellä ennen kuin tekslattiin nimeksi Nahkiaisband. Ja niihin Urkuriksi ja Syntsävelhoksi saatiin mukaan Esa Frentilä ja sooloskittani Ludde Waffenstauf Markku Aron taustabändistä, joka ei Ludden mielestä ollut ihan riittävä rock tai rytman blues, et niin kuin se ei ollutkaan, et ne tukkaputkeen paino tanssikeikkaa tasaiseen tahtiin. Mutta ei se meitäkään kestänyt kuin 2 viikkoa, kun mulla oli putki päällä. Ja 2 kertaa kerkesin slumppaamaan bändin kaikki kamat ennen kuin kundit kyllästy. Kun ilman kamoja on aika ankees kulata keskellä hankkeen. Niin kuin Frantsi tai Frantilla Esa-asia ilmoitti. Kun mä trakasin ne senkin kamat johonkin divariin ja kanitin ne 3 huntista ja hukkasin vielä se kuiti. Ludde lähti sit takas Aromaken pumppuun ja heti rupes hittiin pukkaamaan päälle ihan entiseen malliin, siis Aromaken bändin. Rakennustyöt palvelutalo Pälvikaljun eli tämän nykyisen Akkapellava-pään osalta valmistuvat vasta keväällä, mutta asunnoissa asutaan jo, vaikka ne osin keskeneräisiltä vielä vaikuttavatkin. No pojat tai skudet oli sitä mieltä, että ei niillä kylmä kerkeä tulla, kun tuolla A-talolla pääasiassa kumminkin touhuvat, no, kun ne. Siellä on ne studiotilat ja aerobiksali ja ravintola Rämpsä, missä nyt on tänä iltana karaoke. Kyllä. Ja ennen kuin se show alkaa, niin me voitais kyllä Maisen kanssa kävästä pika parketilla vai mitä? Sua nyt tanssittaa siis sitten. Niin, että Siko ja Rodrigo ehti olivahtaa ne rumpaliryhmän jäsenet. Siis kun aika syvälle silmiin Chikas vuosi Burianin olonen Musa Jussi ja helistimen soittaja Chika. Ja huomasit sä, miten se Rudi tai Rodrigo kuolla sun perään koko ajan, kun joudutettiin kaljaa tai mitä kahvia tuohon baarin puolella. Nyt Tarja ei yhtään enää, kun täällä ollaan töissä eikä tyrkyllä. Siis haista se, josta pitkä paska, kun ite kerran maksan. Tai Olli lupas Jackilta pyytää pikkinä parit oluet, niin ei luulisi, että työnantajalla olisi mitään rokakoputtamista tässä asiassa. Heippa Önö, tee hyvä ohjelma. No, koitetaan tehdä. Oot sä vain se muuten Lievälästä kotoisin? Siis kun sä oot niin tutun näköinen. Oot sä Pellikosken puolelta sieltä Hilamäen emäntäkoulun kylmäkkölinjalta? Siis kun siellä oli aikoinaan yksi Maisa, mitä pojat kävi aina tapailemassa ja ne sanoi sitä Aisa Maisaksi, kun se oli helppo kuulema houkutella Aisa pelistumaan, mut silloin oli tumma tukka. Joo, ja en
tänne mun hyvä ystäväni Jallo Lohvan suu haitarikonsertti ja me kuuntelemme Radio Mafian tarkkailijayhdistykseen eli Dolby-kerhon solistisuosikin Hesse Piukkulan tulkintaa kappaleesta Dirlandaa. Vai oliks se flirtate? Kumpi se on? Pystyt sä Heikki laulamaan? Pystytkö? No, kokeillaan. Ja ihan viehättävä kaikki puolin, ei siinä mitään. Niin siis Tarja vai? No lievästi flänässä ei nyt välttämättä ihan parhaimmillaan, mutta sanotaan, että viehättävä omalla minimalistisella tavallaan. Kyllä se siitä tokenee, kun sille ei enää tarjoilla. Jos hei, nyt siellä olisi Jallo valmiin vetäisen se haitarisolo, jos sopii. Sitä jännittää vaan niin vitusti. No päästetään poika pälkähästä, eli oliko se Lohvanpää nimeltään tämä Jallu vai Lohvan korva? Ei, kun Lohvasu, Jallu Lohvasu, nykyinen eläkellä. Ja hän esittää meille nyt ilmeisesti oman sävellyksensä, ole hyvä. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki. Hän kehui mammutti meijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet. Esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisyllä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi. Vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Kirjoita ja kerro, kuinka koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ai ei edes yhtä pienen pikku riikistä pimausta vai? Ei. Eli riikit on loppu. Riikit on loppu, mutta Tarja, sä voisit esitellä tämän seuraavan esiintyjän, eli Radiomafian ja Radio Suomen musiikkitoimittajien ikioman Tero ja Torpedot yhtyeen. Tero, voi pitkästä aikaa. Oot sitä keikalla, voi siis ihana nähdä. On sul mitään tietoa, että mitä kello on? Ai, täällä on muitakin tuttuja. Eli hyvät naiset ja herrat, Tero and the Torpedoes, olkaa hyvä! Kiitos, kiitos Tero ja Torpedot ja Torpedos-yhtyeen vaihtaessa lennossa solistia me toivotamme tervetulleeksi stageille Heikki Piukkulan, joka esittää oman sävellyksensä ja sanoituksensa Marialle, eli ilmeisesti läheiselle työystävälle tai ystävättärelle omistetun kappaleen, joten pidemmittä puheitta, Hese, ole hyvä. Se oli äsken vielä aika päräs. Siis kumpi? Siis hitto, mä oon viimeiksi oksentanut varmaankin keramaa kiksa kotiviidistä vai oliko se kotikaljaa. Siis niin hirveetä häppää, ettei oo tosikaan. Et siis kyltää hävettää. Joo. Mut jotenkin se Eepin tarjoama paukku, se kihahti hattuun. Joo, sillä on aina niitä tyrmäyskipatriksuja. Kun mullekin se on juottanut joskus aikoinaan samaa juomaa suoraan pullosta, että mä laskin melkein heti alleni, kun meni tunto jaloista ja alapäästä. No, toivakas, kun oltiin Vielän Karjalassa 80-luvun puolivälissä pitkään rundella, niin siellä saatiin koko bändi aivan hillitön ripuli. Ne bussin lattia lillo vetist velle, mutta ei se mitään matka jatko, vaikka oli vielä kuuma kesä ja kärpäsin niin perkeleesti, että leivä kun laittoi, niin siinä oli 2 sentin kerros kärpäsiin päivä. Mut kyllä sen nälkäisi silti se ja kärpäinen oikeastaan aika ovelan makuinen ötökkä. Ei vittori! Siis tyhmästä päästä kärsii koko ruumis, niin kuin sanotaan, mutta onneksi siitä voi ottaa opiksi ihan niin kuin Ollikin, vai onks ne algerialaiset edelleenkin avaamattomina siellä sun kassissa? Mä nyt koko illan kato tissutellut tunisialaista kamelin kieli- ja kyttyräolutta, eli Kuffar al-Birra. Kuffar al-Birra. Ja maistus varmaan Tarjallekin vai? Siis kiitos. Kyllä nyt on oma kieli jo ihan riittävän karvainen. Hyvä, siis hyvä. Sori vaan, jos äsken tuli rähjättyä, kun mulla on yleensä kyllä ihan hyvä viina päällä. Ehkä se johtuu vaan näistä naisten vaivoista, niin kuin sanotaan, kun silmissä sumeni ja jalat löi loukkua, hiiralan hanski kun tarjosi koukkua, kullisen roikku kun lehmän kieli, pimpistä kostuvaa toinen pieli. Siis tää on kuule siitä Lievälän Likkojen legendaarisesta laulusta. Säkeistö 48 tai osa siitä.
Ja tätä me laulettiin aina Riekun lavalla, kun siellähän kävi 60 ja 70 ja varsinkin 80-luvulla esiintymässä nämä Johnit ja Danit ja Jori Dolivot ja... Tirkistellessäni riemun reiästä peremmälle konehuoneeseen tunsin, kuinka telttakeppini kohosi ja paimen sauva pystyssä ryhdyin lähemmin tutkimaan tavaraa kuin Sarvi Jaakko tai Sähköjänis. Sapeli sojossa pumppasin petipartnerin penaalista lemmen liisterit, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun syväporauksen ja elimen siirron useampaa kertaa. Riiputin mutteria murmelinpesä eli karvakukkulan reunalla ja jo kohta saivat kantokassit taas sellaista satikutia, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Ohjelmalle kuunnellessa sujuu se seksi-akrobatiakin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin kissan kaataja saa uusia ideoita, vaikka Hellun flotkolla olisi lappuluukulla eli rättiviikko ja Japanin lippu pikkupöksyissä. Tero Luotola tässä, haudi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Ja seuraavana vuonna 76 me perustettiin Otaniemen eli Cape Takeawayn hippikommuuni. Ahaa, just kyllä. Eli aika myöhään, kun muualle hippiaate alkoi olla jo ohitse. Niin 76, joo. Niin, joo, näin. Ketä meitä nyt oli? Minä ja Leo Kaikkonen eli Kaikkis ja sitten Lasse alias Mortensen. Aha. Tosin oikealta nimeltään Lasse oli Lauri Leikas. Just. Mut tuolla tyhjällä tontilla meillä oli se telttakylä ja sellaiset päivän kokkaraseppeleet päässä me parannettiin maailmaa ja krapulaa uimapatjolla pienen nuotion ympärillä. Ja perkele, siitä sai hyvät vauhdit, kun kipinä puhkas se patja, kun se posahti jumalauta 1000 pillun päreeksi. Siis mä sain Harmajukan erikoisvarustellussa Ylen pikkupussissa, niin pikkasen oikasta itseäni. Heti pirteä, ja heti olo parani kyllä huomattavasti. Hyvä. Siis varsinkin siinä lepotuolissa niin oli ihana istua. Niin siis, siinä ruudullisessa vai? No. No, se on kuin golf-housulla verhoiltu nojatuoli, niin kuin lietteen tötterö sanoo. On se suustapa. Ehkä se on vaan kateellinen. Niin on. Joo, mutta ne vaaleanpunaiset Miss Bikin lakanat oli kyllä liikaa. No. Siis me ihan vaan äkkiä vilkastiin jo päivällä niitä bussin majoitustiloja. Aha, just. Ja Jukka vaan esitteli sit niitä lakanoita ja sävyn tyyny liinoja. Kun tiedättekö te sen... Bussin suunnittelun ja viimeistelyn on kulunut Jukan oman työajan lisäksi yli 20 miestyövuotta. Eikä vaan mies, vaan myös naistyövuotta, koska sen sisustuksen on Jukan omien ehdotusten ja ideoiden perusteella siihen Jackie Bassiin suunnitellut yksi rimpan ritu. Et sen takia ne verhotkin on niin romanttiset. Jep, ja tää vallan mahtava karaokejuhla jatkuu, kun tänne parrasvaloihin pyydetään illan seuraava tähtisolistivieras Markku. Ja Markku esittää meille muutaman vuoden takaisin hittikappaleen Rocky Baby, eli Markku, ole hyvä! Tarratessani kesähilan haarakairaan kaksinkäsin kiinni. Tunsin, kuinka karva mokeroni kostui ja lettulaari litimärkänä ryhdyin lähemmin tutkimaan taikasauvaa kuin liippa, nahka tai tussunkanto telin. Hylsy hollilla ja häppärit törröllään töräytti Heppiheikin nahkatrumpetista sähäkät sävelmät, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun aamujumpan ja iltavoimistelu useampaan kertaan. Levitin mesimättään kerran laukeavan, eli käyrän vartiseen ympärille, ja jo kohta saivat pyrstönpuolikkaat taas aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi. Osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024, Yleisradio.
Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se siemenriihen rynkytyskin paljon paremmin. Ja vähän kokeneempikin lähettäjä saa uusia ideoita, vaikka Imo Heikillä olisi reisiharjat, eli poskiparta ja pulisokki. Eräs illan varmasti odotetuimmista live-akteista lienee Lietteen Teron jo Radiomafian kevät-talven tanssiaisissa upeasti tulkitsema western-klassikko I Was Born Under a Wandering Star, suomeksi Toiset on luotu ja kulkemaan, jonka nyt seuraavaksi saamme kuulla karaoke-versiona. Ja Tero, se on aika matala siis ihan oikeasti, ala rekisterissä. Tämä miehekästä ja seksikästä mörinää ja murinaa. Karja tykkäs vai? Oi, mä en ole tiennytkään, että Terppa osaa laulaa tai tulkita tuolla tavalla näitä klassikoita. Nimenomaan tulkita, joo. Siis onnistuiskohan siltä se alunperin italiankielinen amore colorature, mitä Rikin bändin rumbali Alfonso laulon matalalla äänellä mun korvaa keikkakiertoilla melkein joka ilta. Siis Alfonso, ei Riki vaan Alfonso. Joo, siis kun meillä oli yhteinen hytti siellä Ruotsin laivalla. Siis mulla ja Alfonsolla, Genarolla ja Simonella. Kurkistaessani ampuma-aukosta sisään hulajapurkkiin tunsin, kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukippi ojossa ryhdyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uroshuora tai horokolli. Temmi taisteluasennossa näppäilin kimmakaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaan kertaan. Leputin lertsikkaa Revanderin eli Rönttösen päällä ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto -ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patja tanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin majavan pamputteja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kukinta aika, eli rättärit ja happy days. Baby, please don't go. Siis meillä on tasan kaksi keikkaa takana samassa pumpussa Japen tai JP:n kanssa. Eli te olette yhdessä ollut keikalla? Kerran oltiin pujalla kulaamassa Metsänpeikko-tapahtumaa Tenava-tuokio-ohjelmaa varten. Ahaa, Arjatelin kanssa. Ja sitten esiinnyttiin TV1:n Eri Pura-illassa housebändinä. Just. Ja sä skulasit vielä sooloskitta ja vedit sen tahdon sulle olla hyvin hellä skittasolon väärästä sävelleista. Kuinka ollakka? Vaikka muut skulattiin e-molliin, no, muistat sä? Mut tekevälle sattuu sana mumma, kun sukkapoika silmän puhkasi. No niin. Yksi parhaista muistoista, mitä mulle on jäänyt, liittyy just siihen Liukumäkkiin pojalle. Eli tähän Metsänpeikko-tapahtumaan. Kun tultiin punaisella pulkan bändin kanssa alas mekeen ja jumalat, se oli jäässä, että jossain Kuopion torin sit pysähti pulkka siihen sakaksen seinään. Joo, mä muistasin. Mites teille kävi? No mä istuin edes ekana, että päähän piti ommel 30 tikkiä. Sairaalasta mä blokkasin sitten mun elämäni naisen, eli Helena, kun hellu makas odotus, se oli siinä viereisellä baarin pää auki, kun se oli oksentais pudonnut partsin tai parvekkeet naamalle lumikassa. Sun elämäs nainen. Joo, nyt sillä on vieläkin toisessa silmäkulmassa niistä tikeistä ja näistä arpia. Just. Ja varsinkin aamuisin sitä katkokävelyä, mutta se johtuu kuulemaan dokaamisesta, että sitä me lähdetään parantelemaan johonkin tonne
Kanariasaarille heti, kun vakuutusyhtiöstä tulee ne korvaukset. Kyllä, pitkä helvetin korvaukset. Meikä eli 16 vuotta ollaan kohta tapeltu siitä kymppitonnista. Tää on jo karpolle tämmönen juttu. Et jumala, et mä onnellinen, kun seutulasta noustaa ilman niinku lentoa ja karistetaan tää kuppasen ja kylmän maan tomut jaloista edes 8 viikoks. Tai vittu edes viikoks. Siis sä et oo Olli vai? En, mä en oo Olli. Ku Ollilta sais kuulemma kullita, siis viintä nyt alkajaisiksi. Voi, ootiks te jo lähössä? Joo, kyllä. Meillä on nimittäin pitkä matka seuraavalle etapille ja sieltä lähdetään Länsi-Kauniaisiin, eli Kirstinmäkeen koulutukseen, koska edessä on piakkoin aika mielenkiintoinen matka miehitetylle tai tiedä vaikka miehittämättömälle avaruusasemalle yhdessä Ollin ja Tarjan ja Arskan ja pari muun pätevän ihmisen kanssa. Joo, ja Olli on toi Real Red Hot Mamas T-paitaan ja prässäreihin pukeutunut herrasmies, jolla on aina aikaa kauniille naisille viinin ja laulun verran, vai mitä? No, mitä? No. Mitä vaan, et liikennisikö sulta muutama puteli tai edes pulla punkkua, kun meille ei enää talon puolesta tarjolla, kun radiomafia piikki ei ole enää voimassa. Ei, ei ole enää. Jaa, no joo. Ehkä mut just yks ylimääräinen Flinda löytyy tosi magnum koko, eli tällainen 4,5 litran lasipälikkä aitoa alseerialaista. Kun näitä ei myy edes alkoi täällä Suomesta, nää pitää itse käydä Casablancassa tai tankerissa niin hakemassa. Oho. Joo, kun Algerian puolelle vaaditaan 1,5 vuoden viisumi ja virallinen työlupa, niin mä oon nyt hoitanut Marokon kautta näitä työasioita ja mun viinitehtaan tuotannon laadun valvontaa, mihin EU:lta saatiin just vähän vajaat 700 000 € etukäteen suorituksena, ettei sikaa säkissä tarvi ostaa. No, me kiitämme kaikkia palvelutalo Pälvi Kaljun eli nykyisen Akkapellavapään työntekijöitä ja asukkaita mahdollisuudesta tutustua talon toimintaan. Ja hyväksi lopuksi radiomafian mixmaster Kari Ahola alias Lätty Kettu esittää oman miksauksensa menneiden vuosien listahiteistä. Ja tämän potpurin myötä oikein mukavaa illanjatkoa radiomafian laadukkaiden ohjelmien parissa. Moi! Heippa!